morjesta moi kaikille. Meikäläinen on Kodionne ja ollaan taas täällä, tai ollaan eka kertaa Minecraftin hienossa maailmassa. Ja täällä meillä on mukana, kukas tää on? Tykythin. Ei kun Brockhammer. Monta nimeni ei muista. En muista. Niin, tää on meidän uusi kanava ja no, tää nyt tulee aina välillä tulee Minecraftia, mutta enemmäkseen tulee kaikenlaisia multa tämmösiä CS-tyylisiä BO2, kaikkea tämmöstä perussettiä. Ja sellaista. Jep. Ja me ollaan vähän tehty täällä kamoja jo. Vai mitä? Jep. Pitäisikö meidän kertoa missä paikassa me ollaan? Tai mikä servu toi on? Kerro vaan. Ankkacraft, eikö sulla? En mä muista enää. Ja IP löytyy kanava alta. Joo, mä laitan se sitten. Jos sopii. Ja mä syön nyt ruokaa. Syön porukkaa. Missä mun ruuat? Ne hakka kiveen, mä annan sun hakka. No anna mulle hakku. Sitten. Me tehtiin jo vähän tämmösiä rautakammoja tähän. Mä tein tähän hienon tämmösen. Annat sä lapion? Onko sulla? On lapiokin. On kirveskin ja on miakkakin. On 55 rautaa. Vau, hienoa. Mutta kuitenkin. Muistakaa, niinku kannattaa sitten subia ja kertoa kaverille ja kaikkea tämmöstä siistiä. Jep. Tuosta mennään alaspäin. Ottaa vähän logoa. Tiedä miksi. Mut frameja kuitenkin nyt 7. Tuossa oikein ikävästi. Ja sit Pro-gamerkin tekee välillä sinne Menganolle videoita. Jep. Toivotaan mulle ei mikki liian lähellä suuta, et se särje teidän korvia. Ja kohta aloitan tekemään taloa varmaan. Meillä on kunnolla heti käynnistyy heti koko video. Rautahaku ja kaikki. Oho, mitä mä painoin? No niin, joo. FPS nousi heti se 50. No. Wow. Missä sä oot? Täällä! Kukkuu! Missä? Täällä! Missä? Takana! Ai, siellä! Mulla on 36. Mulla on 36 kappalesta näin. On mulla aika lähellä suuta. Ota, että mä vähän tähän. No niin, hyvä. Hei, olisiko niin meille hiiltä? Tehdään hiiltä. Mä en mene hakkaamaan hiiltä. Mä menen tekemään. Kallion kyljessä on Mä teen meille jo talua. Tuu kattoo. Juu, mä tuun kohta. Mä tapan täällä vaan näitä. Tää on hyvin kotoisa Nikolle. Tai siis tälle Kodionnelle. Saitte tietää mun nimen. Kato nyt. Kuolkaa lehmät. Mulla on hyvä. Pieniä. Mulla on hyvä. Tää. Vitsi, mulla on kuolla äänet. Miten mulla on noin kuolla? Okei, no kuitenkin. Tuu katto. Tehdään set home tänne. No tee sinä se. Joo, minä teen sen kyllä. Minulla on jo monta kotia täällä. Mikä hemmeti talo toi jo? Eikö se ollut siisti dirttimäkki? Mut se ei ollut kyllä edes dirttimäkki, se oli joku saipo. Saadaan. Kuitenkin. Täällä tarvittais vähän valoa. Vähän nodusta käytetään. Vai mitä? Hei. No ei, läppä oli. Ei mullakaan. Vai onko? Perhana jos on. Tulee hirveä katsojille kysely, että onko sillä nodussa? Mä miksi on moro.
Oi jumalauta. Stream. Ai, hei! Se sanoo mullekin. Tuli yhtäkkiä vaan moro! What's up, guys? I'll be back. Jep, miksi mä tein yhden jutun täällä nopeasti? Toi suljetaan. Mulla on kädessä. Kaikki kivaa. Joo, mä menetän helttiin. Kun mä en oo syönyt mitään. Mä teen uuniäkkiä. No, anteeksi. Mä teen sitä just tässä. Mulla on 6 puuta, että jos sä haluut. Mulla on enemmän. Et sä pysty avaa sitä arkkuun. Voisit sä antaa mullekin sitten ne. Jup. Koska mehän tehdään yhteistä työtä. Mä odotan. En uskalla klikkasit. Mun raunu. Kiitos. En mä vies. Mitä? Hetkinen. Mitä? Mistä sä sait noi puus? Tuolta, kato, tuolta. Minne me lyö? Siellä oli iso vettä ja nyt se on alhaalla. Mitä vitsi? Vitsi mikä selitys. Jätkällä oli kaikki mukana. Ei ollut. Mä tuolla oli iso vettä ja mä hakkasin kaiken, se teki mun kirveskin kulua. Vitsi, mä en jotenkaan voi uskoa tota. Vai mitä katsojat? Kaikkihan uskoo mua. Kukaan ei usko sua. Mistä sinä kuule kakka? Ei. Jos sinä kuulee jotain Mennään väittää, niin paihanna mä raketan ja se on kiva kun mä raketan koko. Mennään penälle tauolle. Kohta täällä takas. No niin, ja täällä takas ollaan ja juteltiin vähän tossa. Vai mitä? Kuule. Aina täytyy munkaan puhua. Mä niin poika. Tosiaan se haki sen omalta vanhalta talolta ne. Mitä? Ai, väärinpäin. Oh, yeah. Tee sä talo. En mä tee, sä osaat paremmin. Haista sinä kuule hakka. Niin. Haista, mä en osaa tehdä taloa. Mutta mä oon sellainen mestari. Älä puhu tuonne mikkiin kovalla. Sä oot tuohon korviin. No laitaks mä sitä hiljaisemmalle sitten? Okei, mä laitan hiljaisemmalla. Vieläkin hiljaisemmalla mikrofoni. Nyt on varmaan hyvä. Ei oo vieläkään. Nyt on hyvä. Ei oo. Hei, voit sä laittaa mulle uunin kanssa auki? Miten se tehtiin? Slassi, C, private ja mun nimi. Tällä kun mä kirjoitan. Me voidaan kaivaa. Meillä on valoa. Mihin sä kirjoitat sen? Ups, väärä juttu. 2, mutta laita se alaviiva. Tolla tee. Okei. Apple. Ei oo se. Private. Sitten nimi. Kaksoispiste on laito itekin. Kunno epic-heti. Ja klikkaa sitä. Jep. Mä klikkasin. Sun pitäis saada nyt. Vittu sä et osaa. No Jos se uuni anna mulle. Niin mä laitan niin jutut. Mä katon nyt tätä. You have... Onko register? Mitä Riko se nyt. 9 sain. Saatan. Mulla on meidän workshopit. Hehe. Minun workshop. Mihin mä heitin mun hiilet? Mitä hemmettiä? Mulla on niitä vaikka kuinka paljon. Tossa.